Kohti hiilineutraalia Suomea tiekartan tavoitteena on, että Suomi on maailman ensimmäinen hiilineutraali hyvinvointiyhteiskunta vuoteen 2035 mennessä. Tämän tavoitteen toteutuminen edellyttää yrityksiltä huomattavasti enemmän uusia, vähäpäästöisiä innovaatioita, tuotteita ja ratkaisuja. Tämä muutostarve koskee kaikkia teollisia toimintoja. Sentrian ja Oulun ammattikorkeakoulun ilmastoindikaattorihankkeessa asiantuntijat ovat todentaneet teollisten toimialojen merkittävämpiä ympäristövaikutuksia konkreettisiksi luvuiksi. Tuloksista on laadittu toimialakohtaiset tiekartat vaikutusten pienentämiseksi sekä elinkaarikustannuslaskelmat. Tulenkestävät materiaalit ovat ei-metallisia materiaaleja, jotka kestävät erittäin korkeita lämpötiloja. Niitä käytetään yleisesti esimerkiksi metalliteollisuudessa sekä ensisijaisen että toissijaisen teräksen valmistuksessa sekä teollisuudessa, jossa tarvitaan polttouuneja. Maailmanlaajuisesti tulenkestävien materiaalien tuotanto on 30–40 miljoonaa tonnia vuosittain. Tästä valtaosa, eli 70%, menee rauta- ja terästeollisuuden käyttöön. Tulenkestävien materiaalien tuotanto on yksi suurimmista energiankuluttajista. Tästä energiasta yli 80% tuotetaan tällä hetkellä fossiilisilla polttoaineilla. Materiaalituotannon elinkaariarvioinnissa mallinnettiin asiakasyrityksen vuoden tuotanto. Ja sitten verrattiin kahta erilaista tuotetta, joista toisessa käytettiin yli 80% kierrätysraaka-aineita ja toisessa sitten neitsellistä eurooppalaista alumiinioksidiraaka-ainetta. Vuoden tuotannon ominaispäästöt olivat noin 0,5 tonnia hiilidioksidia per tonni tuotteita. Portilta portilla laskennan hiilijalanjälki pieneni 20 osaan verrattuna kehdosta portille laskentaa. Kun mallinnetaan tuotanto kehdosta tehtaan portille, niin suuri osa näistä neitsellisten raaka-aineiden hiilijalanjäljestä tulee siitä alumiinioksidien tuotannon korkeista energiakustannuksista ja sitten magnesiumoksidiraaka-aineiden käytössä suorista hiilidioksidipäästöistä. Kuljetusten ympäristövaikutuksissa laivojen bulkki raaka-ainekuljetukset ovat noin 1/25 maantiekuljetusten ympäristövaikutuksista. Kierrätysraaka-aineita käyttämällä tuotteiden hiilijalanjälki pienenee 1/3 tai jopa 1/4 verrattuna neitsellisen raaka-aineen käyttämiseen.